pimeeseen. Valoa kansalle, joka pimeydessä vaeltaa. Noin, tästä saadaan valot sitten. Ja täältä nyt äkkiä aamulääkkeet äkkiä naamariin. Naamariin sitten aamulääkkeet äkkiä naamariin, niin että lähtee. Jo torstai. Jo torstai on tulossa. Mä en ihan ylety tonne, vaikka tässä on pitkä johto tässä. Silti tässä. Kun toi ulkoinen mikki tässä messissä, niin ei silti ei riitä tää johto ottaa, mutta riitä sitten ihan tähän ottaa meikäläisille näitä vitamiineja tossa. Et kuitenkin kamera lentää tosta, kun mä lähden tästä liikkumaan, niin vetäsen ton kameran tosta lattialle, niin että kolina käy, niin ei vitti ottaa sitä riskiä. Vaikka tässä on pitkä johto, että mä meen tänne pitkälle, mutta... Ui, just, noin, mä arvasin. Ton mä arvasin just. Pikkusen kun mä liikahdan pitkälle, niin se kamera liikahtaa. Mä arvasin ton, että vaikka tässä on johtoa, niin... Vaikka on pitkä johto tässä kamerassa, tässä mikissä. Silloin kun sä liikahdat, niin et sä ylety tuoda kuitenkaan, kun ei riitä johto, vaikka on ihan saatana aika lailla pitkä johto tässä kamerassa. On johto pitkä, niin ei se riitä tekemään kaikkia asioita niin kuin normaalisti. Että mä ottaisin vettä tästä näin ja menisin tälläin, kun on pitkä tää systeemi. Ei se toimi. Mut joo, tässä se lähtee. Aamua vaan, aamua vaan. Tästä äkkiä noin aamariin. Ja. Hyi saatana. Oli kyllä kuuma. Vesi oli lämmintä. Näin. Mutta. Ja nyt sitä aamukahvivesiä tohon pitää pistää sitten. Mut joo. Näin, tästä aamukahvivesiä nopeasti vaan tulille sitten, että saadaan aamusumpit nopeasti tulemaan sitten. Ja se tästä pikkuhiljaa käynnistyy tämäkin aamu tästä nopeasti sitten. Noin. Kaikki on valmiina täällä, ei muuta. Aamuiset kahvit tulille ja hyvää kukonlaulun aikaan täältä vaan. Meitsi toivottaa täältä kukonlaulun aikaa täältä. Toivottaa ja 6:30 kello ja kun ei millään jaksanut nousta sänkystä, olisi jäänyt niin saatanasti mielellään nukkumaan. Kyllä olisin jäänyt, mutta kun ei auta. Ei voi nukkua niin saatanasti. Niin kuin tiistaina vedettiin, valvottiin 3:30 ja nukuttiin melkein 3:30 asti. Niin ei voi vetää samanlaisia unia, mitä tiistaina ja valvoo. Ei voi tehdä sillä, mitä tiistaina maanantai-tiistai-yö. Että maanantai- ja tiistai-yönä valvottiin aamu 4:00 asti. Tai 3:30 asti. Ja sitten tempastaan nukkumistakin melkein 3:00 asti. Varttiin vaille 3:00 asti. Niin ei voi sillä tempasta. Pitää nousta kukonlaulun aikaan ylös, kun... Se vaatii. Näin, mutta kyllä mä jäisin nukkumaan mielellään. Mä haluaisin olla sillä, että sais ite valita, koska herää ja koska menee nukkumaan. Se olisi niin hieno itsellekin se, että koska sä päätät se, että sä lähet nyt tekemään ne hommas loppuun, tai hommat teet nyt ja lähet nyt kotiin ja näin. Eikä sitten silloin, kun pitää mennä. Menet sinne, olet siellä sen aikaa ja näin. Se mua ihmetyttää, miksi joku muu voi sinua määräillä, mutta ei siitä sen enempää. Näihin kun mä jatkan tästä, kohta mä saan kahvia ja... Mä täytyy laittaa tosta noin. Ai niin, laitoin mä täältä jo ton. Mutta mä oon vielä kattonut tänne ulos, minkälainen ilma täällä on. Tuulee aika... Tota mä oon kuunnellut koko ajan, tuulee aika uskomattomasti. Siihen tuulee ihan hirveesti. Ja tuuli voi olla kylmä tuulikin siellä. Juu, siellä on aika kylmä tuuli.
Täytyy laittaa tääkin latautuun, tääkin vehje, että ei ihan huuda hoosiannaa tää laite, mutta kohta huutaa. Niin täytyy lopettaa, niin ei mun on sen kummempaa, niin mä saan kohta aamukahvita kattella ja näkynnä. Mä testailen tässä vaan. Miltä toimii kameran mikki näihin kuviin ja näihin tunnelmiin? Onko ääni kunnollinen? Hei hei!